los Herarus. Tänään puhutaan sitten siitä teidän omasta käsikirjoituksestanne. Laitan tästä valmiin ammattilaisten tekemän käsikirjoituksen teille katseltavaksi. Jollaisia sisään. Mill. Kiitos kun kunnioitatte meitä tänään läsnäololla. Ja vielä aamupäivän puolella. No niin. Käsikirjoitus kirjoitetaan aina presensissä. Ja mikä se on? Ei tarvitse vastata, koska te ette sitä tiedä kuitenkaan. Se on tämä nykyhetki, nykyaika. Se, mitä tapahtuu juuri nyt. Ei tunteita, vaan vain mitä tapahtuu. Ja jos te nyt olette tarkkana, niin te oikeasti voitte saada niitä apukeinoja, saavutatte jotain, mitä minä olen saavuttanut. Teistä voi tulla mestareita, mutta mestariksi tullaan vain mestarin pajassa. Ja te olette juuri siellä. Ja nyt ne, joilla ei ole siellä tietokone auki, voitte avata käsikirjoituksenne. Ottakaa se auki. Jatketaan. Meillä on vielä hetki, 5 minuuttia ennen ruokailua. Tehdään tehokasta työtä juuri niin kuin olen teitä neuvonut. Oh, sorry. Lopeta se puhelimen räppläily ja alaa tehdä töitä. Tossa. Kiitos. Mitäpä puhalla? Oliko rankka viikonloppu? Joo, tappiin asti molempina päivinä. Ottakaahan oppilaat terveellistä ja hyvää ruokajuomaa, eli vettä. Ei kai teitäkin ole aivopesty juomaan lehmänmaitoa. Tiesittekö, että maito tulee kloonilehmistä? Kloonilehmistä, joiden DNAta on sorkittu niin, että se DNA tarttuu teihin, jotka sitä juovat. Ja se rehu, millä sitä lehmää syötetään, se vasta myrkkyä on. Maito on jättimäinen bisnes.
Antakaapas vielä sitä hyvää tännekin päin. Antakaapas tänne, sä tulepas tänne kaatamaan. Ai ai. Joo, anna muillekin. Olen lähettänyt teille sähköpostiin tuotantosuunnitelman pohjan. Näette sen myös täällä taululla. Kaikki käsikirjoitukset, jotka tulemme tekemään elokuviksi, tullaan täyttämään tällä tavalla myös tuotantosuunnitelmaksi. Aikataulu, kaikki tulee sinne. Voitte nyt jatkaa sen käsikirjoituksen tekemistä. Jos tulee kysyttävää, kysykää. Voinko mennä käymään vessassa? Mulla on vähän huono olo. Joo. Nopeasti sitten. Eihän tässä ole mitään vikkoa, ihan hyvää vettä. Mitä ne turhaan valittaa? En tiedä, lähdetään menemään.
Täällä ollaan opiskelemassa. No niin, voitte sitten kaikki avata sieltä niitä käsikirjoitukset. Ryhdytään käymään niitä läpi. Ja Milla, yritetään olla nukkumatta lopputunti. Sori, mutta taitaa olla vähän univelkaa. Hyvä. Ja sitten ryhdytään käymään niitä läpi kohda kohdalta. Ja kysykää, jos on jotain epäselvää. Minä olen täällä teitä varten. Ja itse asiassa 5 minuutin päästä lähdetäänkin syömään, mutta voitte jatkaa teidän käsikirjoitustanne siihen asti. Hei, asensitko nämä putket varmasti oikein? Totta kai, mikä voisi mennä pieleen? No muistakaa nämä, miten viimeksi kävi. Miten niin? Aha, se on ihan menneen talven lumia. Mennään. Yeah, man.